Arvakkaa siinä, missä noja en mä enää voi salaisuus, kun tossa on lukee. PTV Kymi jälleen kerran extemporeepaitin tänä aamuna lähtee Herra Vatasen vieraaksi. Rajoitteet eivät asu meidän päässämme. Ei asukaan. Ei. Tiedätkö mitä me tehdään? Mä tiedän yhden, mä tiedän kaksi asiaa. Tää paljasti, että me tehdään selkätreeni. Joo. Eli back. Ja sit toisen, minkä sä paljastit, että me pääosin pelkästään soudetaan. Kyllä. Ja kolmas asia putkahti mieleen, että sä sanoit myös, että me tehdään raskaita perusjuttuja. Eli kyllä. Raskaita perusliikkeitä. Ja mä tykkään siitä. Kyllä. Mun kaava on yleensä, että mitä yksinkertaisempaa, niin sen kauniimpaa vaan. Ja, mutta pakko myöntää, että mä oon joskus, saattaa hieman omaa kehua tietysti haista, mutta aika kova soutama on ollut omasta mielestäni. Mutta nyt en ole pitkään aikaan tehnyt kulmasoutu, joten en pysty antamaan takeita, että kuinka pitkälle pysyn katsotaan sinun perässä. Mutta katsotaan missä vaiheessa mä tipun. Saanko marmattaa tekniikoista? Saat marmattaa. Hyvä. Kyllä. Ja pitääkin. Kyllä, kulmasoutu on ehkä yksi penkkipunoksen jälkeen eniten väärin tehdyistä liikkeestä. Eli... Niin kyllä, sitähän, se on niin vapaa liike, että siinä on vähän tota, aika vapaat kädet kukin tehdä miten se haluaa, mutta niitähän näkee tota, eilen viimeksi tässä vähän hieman jopa ääneen taisin hymyillä, kun katselin tällä kulmasoutusessiota tuolla, no, mutta ei siitä sen enempää. Mutta totta kai se on aina hyvä, kun toinen kokenut katsoo vierestä ja korjailee, koska se on fakta, että näissä ei voi koskaan olla liian hyvä tai liian viisas. Olen avoin aina neuvolle ja korjauksille. Joo, nyt tehdään siis kulmasoutupyramidi alkuun. Me mennään tällä kertaa nelosnousuilla. Eli päästään kuormissa ihan kivoihin. Ilman vyötä kumpikin. Saanko käyttää vyötä? Koska mulla on, tää on taas näitä selityksiä. Mulla on pitkään tuntunut pieni semmonen paine tuolla alasella jossain nikaamassa. Mut mä uskon, että kun me lämmitellään, se varmaan menee pois, mutta saisinko mä käyttää vyötä? No saat, mutta nyt jos sulla siellä on... vähän turvaa siihen. Jos sulla on siellä joku nyt juttu, niin sano heti, jos alkaa tuntuu, sit ei mennä isoihin kuormiin. No, mutta mä tiedän, mikä siellä on. Se tulee noin 2 kuukauden välein mulle ja se lähtee aina naprapaattihoidolla. Eli se osaa selittää se hienosti. Diipa, nikaama välissä, diipadaapa, tämmönen juttu. Sit saattaa olla, kun päästään lantiosta kiinni ja kerran rusauttaa. Ei kuulu muuten mitään rusausta, mistä mulla oli tosi pettynyt, kun mä ekalla kertaan, kun mä ajattelin, että siellä alkaa semmonen ilotulitus. Sit ei tapahtunut mitään, mä silleen, että okei, taisi mennä just 50 euroa hukkaan, mutta se naprapaat sanoi, hei, usko täällä, huomenna yli huomenna, ei mitään kipua. Noniin. Tuli huominen, ei mitään kipua. Siellä on joku paine sinne jää ja johtuukohan vaan ihan sitten treenaamisesta vaan, mutta tota, se olisi taas naprapaattikeikkaa edes. Eli sinänsä ei ole mikään vaarallinen, se on vaan tuntuu sellainen ärsyttävä paine koko ajan. Mutta pyhän kun mä vedän, niin mä uskon, että mä saan vähän sitä huomiota siirretty jonnekin muualle. No, me sitten tehdään se, mihin päästään ja pystytään, mutta vitun täysiä. Kyllä, kyllä. Siitä ei tingitä pätkääkään. Joo, minä tykkään ajatusmaailmasta. Ja vapaa kulmasoutotanko ei Smithissä. Me ei haluta sinne mitään etunojaa eikä mitään, vaikka Smithissä on aivan loistavaa tehdä pakkotoistoja kulmasoutuissa. No joo, on joo. Se on aivan piru hyvä. Joo. Ja joskus ollaan tehty Smithissä, mutta se on enemmän semmoista sitten, jos haluaa vähän puristella. Ja, mutta sit jos haluaa ryskätä, mutta vetää kovaa, niin kyllä se aina vapaalla painolla, niin se lähtee luontevammin. Löytyykö meiltä 3 mahdollista vapaata tankoa tehdä sitten kulmasoutujen pyramidin jälkeen tripla? Eli vedetään 90 kulmasta lattialta, otetaan seuraava tanko, vedetään isommalla kuormalla kulmasoutu, otetaan räkki, missä vedetään räkkiveto. Kyllä, onnistuu. Eli tehdään. Sitten minä vaan ilmoitan tuossa megafonilla, että kaikki, kenellä on käytössä levypannu tanko, niin painuvat nytten pukkariin vaikka vaihtamaan vaatteita. Sari omistaja ja hänen treenikumppaninsa aikoo nyt treenata. Ei, kyllä mä luulen, että saadaan. Joo. Mä oon nähnyt tämän, Dallas McCarveri teki tämän. Mutta! No. Eikös hän tehnyt maastavetona kaikki? Ei. Teki. Mä oon nähnyt semmoset, että se vetää maasta, sit se vetää... Eikö, mitenköhän se meni? Olikohan tommonen? 3 tankoa, joo. Se lyhensi koko aikaa tai toi niinku rasitusta ylemmäksi. Kyllä. Eli aina isompi kuorma, mutta se lähti vähän ylempää aina se veto. Viimeinen vedetään polvilta, mutta joo. Me ei laita siihen mitään. Räkkiveros, monet
unohtaa sen, että sen pitää supistaa sen lavan. Niin, kyllä. Lavat pitää saada yhteen. Joo, se, joo, että se ei ole semmoinen vaan roikkuva rykäsy ylös, vaan joo, puristetaan. Ei. Kyllä. Se koko pointti on se lapojen, niin meillä tuskin siinä 150 kiloa enempää tulee olemaan. Mitä sä sanoit? Eka normaali kulmasolta? Ei, vaan lattialta. Niin mahtaveto. Me tehdään ihan puhdas mekaaninen pudotussarja. Okei, joo, joo. Eli 90 joku 100 kiloa. Aivan, joo, joo. Vedetään rintaa leveraatteella. Nostetaan 120, tehdään kulmasoutua. Nostetaan 150, tehdään räkkiveto. Joo, joo, no niin. Ihan helvetin brutaali keuhkoille. Joo, ja joo. Pirullinen forkuille, joo. Pirullinen alaselälle. Saahan mutta käyttää remmejä. Kyllä saa käydä. Hyvä. Joo. Voidaan laittaa sulle polvirätit, munasuojakki ja kypärä, jos haluat. Kypärän melkein haluaisin tämmössä reeneessä, että jos sattuu jalat pettämään, niin ei käy niin pahasti. No, nyt juodaan kahvit loppu, lähdetään tonne ja tossa ei paljon sitten kuule jutella. Vaan me kärsitään. Kamera pistetään paikalle ja no ehkä me voidaan vähän käsivaralta kuvata. Niin. No joo, sulla on niin hyvä läppä. Ai niin joo, tulee taas Vatasen kuvakulmat. Niin kenolla, että mä mietin, että pitäisikö tästä stabiloida. Joo vai joo. No niin. Pitäisikö meidän kerralla Rohkeita vetoja!
niin. Eli sieltä. Ykkönen. Kakkonen on tulova. Kolme. Neljä. Kylvo. Viisi. Kevyttä. Pistit aika pahat pohjat kyllä nyt. Voi vittu. Sitten tuhotaan selkää lisää triplalla. Meikä aloittaa. Okidoki, Mike. Sit lähet. Hyvä. Just näin. Kakkonen. Joo joo. Kolme. Neljä. Viisi. Anna mennä vaan. Kuusi, vielä vaan. Joo joo. Seiska, siellä mennään. Vastit, jes. Okei. Sit mennään. Joo joo. Sieltä, ykkönen. Kakkonen. Kolme. Neljä. Viisi, vielä vaan. Jes. Okei. Alright, eri. Sit mennä. Ojo. Sit lähtee. Noo, hyvä. Kakkonen. Ojo. Kolme. Mennä vaan. Hyvä. Neljä. Ojo. Viisi. Just näin. Hyvä. Kuusi. Vielä vaan. Ojo. Seitsemän. Ojo. Lapoja yhteen. Lapoja yhteen. Just näin. Ja mennä. Yes, hyvä.
Mä hikoilin sun näytön päällä. Ei se mitään. Ei se osunut, reuna osu. Oliks rankka setti? Oh, piru. Viemehu. Vittu menee. Jouduks mä tekeen sama? Joo. No voi on vitsi. Okei. Okay. Power. Nappula päällä hikoilin. Mitä? Joo, se tippui sinne. Noniin. Mä oon mahtanut mitään. Sit vaan. Leveä ote, rintaan vedät, kyrpät sivulle. Hyvä. Hyvä. Ja kulma soutuu. Kaks, kolme, neljä, hyvä, ja räkki, pointti, supistele niin paljon pystyy lapoja, puristat siellä ylhäällä, ota suht leveä ote. Hyvä, ja lapoja. Hyvä. Vielä supisti. Noni. Selkä jalkaksi ylös. Hyvä. Vielä hakee. Eikö se ole kiva? Happi loppuu. Tosi pahasti. Toinen kierros. Ei. Ei. Kyllä. Okei. Okay. Alappa hikoilee näytön päällä. Korkua pyrkis. Hyvin jätkiä ylämyötä. Mitä? Hyvin menee tuonne perinteikön keskellä. Joo, joo. No rider. Sit mennään vaan. Hyviä vetoja. Ja leikittelyä sulle. Noniin. Hyvä. Jes. Kolme. Hyvä. Neljä. Vielä vaan. Viis. Ojo. Kuus. Vielä mennään. Hyvä. Ojo. Mennä pari. Pari vielä. Pari vielä. Kiukkuu nyt. Hyvä. Just näin. Ei tarvii jarrutella, täällä saa paiski. Okei. Okay. Sitten mennään. Ota ne parit, mitä sieltä tulee. No mennään. Hyvä. Sieltä. Yes. Joo. Kun hyytyy, niin... Siis se hyyty. No niin. Hyvä. Sieltä. Oi joo. Hyvä. No mennä. Yes. Ota nyt pari kertaa hyvänen aika. Happe ja pari kiukulla. Sitten kun loppuu hyvät, niin pari aina tulee kun vähän suuttuu. Just näin. Just näin. Alaselkä.
Okei. Tota, jos ihan rehellinen saa olla, niin tämähän oli ihan sikaraskas. Mut onko se tarkoitus ollakin? Et se on heavy ass, all right. Okay. Noniin. Oh. Mitä? Oi, saatu. Mä pelaan taktisesti aikaa, kun mä puen nää varusteet. Joo. Nää on oltava, en mä sen juu. Ei se väärin oo. Kato, kun dietti meni vakavaksi, niin näkyy ensimmäiset verisuot. Aha. Kohta ollaan. Kisakireitä. Ei, kohta diettiä tapuna. Noniin. Tää rintaa. Joo. Sinne. Hyvä. Kulmas autu. Joo. Ja työtä. Nyt saatana revistää. Hyvä. Hienoo. Ei vittu. Hyppääppä sinne häkkiin ja alat vetele. Jep, jep, ja supistelee. Yksi. Kaksi, hyvä. Kolme. Hyvä. Just toi. Vievetä. Nyt vedät kaksi ihan sama mitenkä. Kaksi menee. Ykkönen. Toinen vielä, toinen vielä. Hyvä. Ihan kurja. Oho. Onko siinä hyvin halukset painautuu siihen? Ei, mä en mitään paina. Ei ole sama niin kuin Scottis päin, se ottaa sen saman kuvakulman. Joo. Ui. Pull over. Ja, ai, kato morjens. Mitä kuvaat jo? Mitä? En ois koskaan okei. Okay. Alataljan myötäuten leveä rintaan trapseilla ja pulloverin kaveriksi heti pitkään raskalla kuormalla repimällä. Näette miten pulloveri tehdään oikeesti, miten ottaa se? Ottais tuolta näin. All right, all right. All right, then. Mikä, sano mikä tässä on hyvä kuvakulma. Vähän etuviistosta. Vai se varmaan sieltä. Hyvä. Sillä lailla, että suonet näkyy hyvin. Joo, no nyt näkyy kyllä aika hyvin. Mulla saat aika veikeen kuvakulman ehtiä, jos haluat verisuonet näkyviin. Mitä sä naurat? Sitähän minäkin. Eiköhän mä löydän jonkun. Jalka pohjissa. Hyvä, sit mennään. Lopetetaan minun solvaaminen. Todii. Sitten Ovaskasen Mikko on sanoo, niin vejellään, kun huomista ei ois. Noniin. Hyvä. No mennä vaan. Just näin. No joo. Sieltä. Easy beat. Ettei oo vähän liian kevyt vai? Ei oo. Menee, saa supistettua kunnolla. Alrighty then. Siin mennä. Sieltä. Mene vaan. Joo. Just näin. Poveria peli.
Hinkkaa sitä niinku se olisi sulle velika. Perkele, paljonko? No riittävän paljon. Sieltä vaan. Mieti, että se on se yksi tyyppi, kuka sulla on velika. Mä rupeen räiskin litsan kanssa. Okei, okay. Onko se mummuki? Se on se uhuki. Okay. Mä etin ne verisuonet nyt sieltä. Jalkapöydässä yleensä on. Oli kuin läski taas. Noniin. Sitten tota... Okei, leveillä ja ylös. Ylös. Alright. Ja ajattele vaan supistamassa lapoja. Älä vetäväs tankoa. Noniin, Mr. Gangsterrappi. Mr. Way. Ja voimalla sinne. Pulloveri on liian kevyesti tehty liike. Se on hyvä massaliike, kun se tehdään isolla kuormalla. Hyvä. Hienoo. Jättää kun Kirvesniemi soittaa. Hiihtää. Pää keno on vielä niin hyvä. Löysit sä niitä verisuonia? Ei näkynyt yhtään. Huonot valot. Onko siellä? Kato. Nyt. Eikö? Ei jumalauta. On se siellä. Ei vielä voi tehdä semmosia temppuja, kun oot sä nähnyt tää... No, kelle sinun on hirveet forkut? Frank McCarthy. Joo, kun se tekee niitä se verisuonitemppuja, että se vetää sen tyhjäksi ja sitten se päästää sen, niin se pulksahtaa. Mä en voi vielä tehdä semmosia. Pari viikkoa. Mä voin näyttää sun tempun nyt, tuossa kattoo. Havainnut tää verenpaineet. Kuvaappas tämän. Joo. Eli kohtamaan. Verenpaine. Mistä mä kuvaan? Tää on forkkua. Ootapas. Joo. Nyt se näyttää niinku se ois meikäläisen forkku. Joo. Joo. Sitten verenpaineet. Aha, ja sieltä ne rupee löytymäksi. Se on... Mitenkäs toi tota... Voitko se opettaa mulle tän tempun jotenkin? Sillä pitäis tota... Ei sitä... Mitä sä naurat? Seuraava kerta. Kiusaa kokoosias. Kaksi tätä tehdään yhtä. Sit mennään vielä yksin kuolema tekemään tuettuun tehtävä. Sori vaan, mä en kuulu mitään mitä sanoit. Tässä toinen kiekka, sit mennään tonne. Okay. Sit loppu. Eli tehdään tää nyt ekana. Joo. Hyvä. Etsin täältä taiteellista kuvaa kulmaa. Hei, rupes sä nyt vaan tekemään. Hoida sä sun homma. Tää on mun homma. Oh. Älä nyt suutu. Oli. Aha. Oi. Hipas. En hajottanut. Okei, tiiän. Oli huono idea. Sieltä. Jes. Siin mennään vaan. Just näin. Ja mennään. Jep. Veiva. Siellä tulee muutama. Hyvä. No niin. Alrighty. Toiseen kapea ote. Aha, okei. Okay. Joo. Siin mennä. Hyvä. Kapia ote. Sit mennä. Jep, anna mennä vaan. Sieltä. Älä vaan. Jep. Sit se on taas sulle velekaan, niin siihen pari päälle aina. Pari tonnia. Maksan laskusi. Niin. Uskon nyt. Pari tonnia vaan. Hyvä. Sieltä. Yes.
Hyvä. Keksin uuden hienon kuvakulmasysteemi. No, ei muuten huonommin. Onko se uusi kuvakulma? Oh, tälle. Joo. Mutta hoidatko tarkennuksen samaan aikaan vielä? Kyllä mä oma. Tämä on tarkka homma. Vähän kuin tänne päin käynyt pikkasen. Ei, vähän liikaa mennyt. Siinä. Just noin. Okei. Siitä lähtee. Yeah. Lightweight chicken baby. Sit työtä. Oi. Että mikä tarkennuskikkailut. Mitä? Olipa hieno sitten. Pitää vähän nokitella, niin säkin joudut panostamaan. Haluutko, että mä teen kapealla pelkästään? Joo, kape. All right. Tarvitsi supistaa vielä vähän paremmin. Pitää vähän vahvempi. No niin. Ei tuo. Pitiks vielä jatkaa? Saatiin jotenkin respaus. Anna mennä vaan, se taitaa olla velkaa sullekin. Ah, niin. Aha. Tukkimiestilillä. Onhan muuten sitten piru hyvä tämä Herr Vatasen anatominen edestä. Anatominen edestä plus sitten tämäkin on hyvä tämä meidän upea T-tanko tuettu. Ja hammeri ottaa tehdään suora strippi siitä alas. Lennossa tiputellaan sillä, ettei failurei pääse. 20 asti. Swag. Okay.
Tehdäänkö me tämä vielä uudelleen vai? Ei, meidän selkäri on tässä. Okei. Okay. Sitten mun pitää tehdä vielä hauiksi tämä takaolkapäät, niin mä jään niitä vähän podaamaan. Mä teen ne illalla. Joo. Se oli siinä. No nyt on kyllä aika gangsta. Porvoon paroni. No joo, niinhän ne jotkut sanoo, mutta paska puhetta, mutta uskon siitä huolimatta. Miltäs tuntui nyt tämmönen nopee ja mistä tuhotaan? Toi oli ihan hyvä. Hyvä setti. Taas semmosia niinku tommosia juttuja, tässä totta kai perusliikkeitä, mutta tommosia komboja, mitä teki ja osa tommosista otteista ja asennoista, niin taas semmosia, mitä ei oo pitkään aikaan tehnyt, niin hyvältä tuntuu. Ja varmaan huominen ja ylihuominen kertoo vielä enemmän, että kyllä, mitä lihaksia ei ole tullut hetkeen käytettyynkään. Ja toi, vaikka noin kulmasoudut, mitä me otettiin, 160 noussiin. 150. Oliko niin? Oli. 150. Joo. Aha, okei. Okay. Niin ei kun 160 oli, joo, vitos, koska ne pikku vitosta. Joo, vitosta, joo. Niin, vaikka ne voi näyttää ronskilta repimiseltä, siitä huolimatta niin se on yksi semmosia liikkeitä, missä kaikista semmosen voimakkaamman pumpin päälle. Totta kai jos tekee jotain pulloveria 50 toistoa, niin saa semmosen ehkä kovemman poltteen. Mutta mä en tiedä, huomaat sä aina sen eron pumppauspumpissa ja semmosella voimarykyispumpissa. Se pumppi on niin paljon kovempi ja semmonen voimakkaampi, niin semmosen kunnon semmosen voimapumpin saa selkään, vaikka toi liike saattaa näyttää siltä, että taas siellä pojat vähän rykii harakoille noita toistoja. Ei, se meni hyvin. Ja itse saa tonne lapojen väliin semmosen, mikä polttaa vieläkin, semmonen oikein kestopumppi, minkä saa tulla isolla raudoilla. Ja tuntuma on tosi hyvä, vaikka videossa voi välittyä siltä, että toi menee haukuksille ehkä toi liike, mutta äärimmäisen hyvin se menee selällä. Jos on voimaa ja pystyy pitämään sen tekniikan hyvänä, niin mun mielestä tuommoista raskaat soudut on ihan hyvää podaustreeniä todellakin. Ne on must, jos pystyy tekemään niin. Kyllä, mutta sitten taas en voi suositella ihan kaikille, ehkä suurimmalle osalle, kun näitä videoitakin katsoo, että ehkä eka pitää olla se jämäkkä peruskondis siellä, että ennen kuin lähdetään nousemaan ihan tommosiin painoihin. Joo, ei se painot. Kyllä monelle riittää 100 kiloakin jo kulmasoudussa hyvin. Todellakin. Ja mut toi on hyvä, tosi hyvää vaihtelua. Ja taas semmonen ehkä kipinä syttyi itselle ehkä tohon kulmasoutuun. Et se on ollut pitkään nyt poissa. Et ollaan tehty enemmän noita just T-kulmasoutuja, tuettuja kulmasoutuja. No ne ei ajaa samaa asiaa melkein. Kyllä. Kyllä vapaa on kuitenkin vapaa. Että tossa on sitä ehkä enemmän tekemisen meininkiä. Back to the basics. Nyt back to the Helsinki. Joo, mä menen back to the bicep. Joo, back to the gun show. To the roots. Joo, että viettiä 3 viikkoa takana ja tässä alkaa olemaan revitty. Ja kaikki se on antanut ja rupeaa hyviä lohkeilemaan makkarat. Hyvä, ei. Ihan mukava. Tosi mukava itse ollut. Totta kai dietin alku on aina mukava. Ei no. En sano varmaan enää samaa parin kuukauden päästä, mutta katsotaan sitten uudet kuulumiset. Se on laihdutuskuuri, näin kansanomaisesti. Laihiksella olet. Olen laihdutuskuurilla kohti parempaa kesäkuntaa. Yhtiömme kiittää, ostakaa PTV Kymille kortteja. Sivut löytyy www.ptv10.fi. Sinne kaikki. Sieltä, ja kaikki ostaa ainakin muutaman kortin itselle. Kyllä, ja seuratkaa Snapissa meitä. PT Patanen. Kyllä. Instagram, Snapchat. Kaikki löytyy sieltä. Hyvä. Ja sitten vaan pakkotoistolle katsomaan tämäkin video, vaikka tämä justi YouTubelta katsotte, tai pakkotoistolta. Mitä minä sanon sitä, kun se näkyy siellä? Sitten menette suljette selaimen, sitten menette pakkotoiston sivulle, suljette selaimen, menette pakkotoiston sivulle. Kaikki tekee sen 3 kertaa, niin kyllä, tuplataan kävijämäärä 3. Jep. Yes, hyvä. Homma toimii. Kiitos. Hyvä.